No niin, ja morjesta, ja hei, tänne jatkuu taas Geogas Erikka. Missä mä oon? Ja joo, tänään on vähän spesiaali jakso, nimittäin tällä kertaa me pelataan 3 peliä. Mut joo, tosiaan pelataan kaikki pelit tässä normaalissa kartassa, mutta sillä tavalla, että ensimmäinen peli pelataan ihan normaalisti, mutta nämä 2 seuraavaa peliä pelataan niin kuin hardcore modessa, elikkä mä en saa siinä pelissä ollenkaan liikkua, pyöriä vaan paikallaan ja zoomata. Mut tosiaan nyt aloitellaan ihan normaalisti esiin tällä normaalilla kartalla, jossa on tosiaan koko maapallo käytössä, jos niin voi sanoa. Elikkä siis koko tää normaali kartta ja koko maapallo. Nyt, let's go! Ja tosiaan otetaan vaikka tähän ensimmäiseen karttaan, mikä pelataan normaalisti, elikkä hän siis niin kun ihan normaalisti saa liikkua, niin pistä tavoitteeksi 20 000. Se on aika semmonen perus. Ja nyt, play. Okei, täällä jostain kumman syystä tiet tänne jotain maalauksia. Mä en tiedä, onko ne ollaan liidulla tehty vai mitä nää on. Mut okei, elikkä paikka on tämmönen, missä me ollaan. Ensimmäinen paikka näyttää siis täältä. Tästä tulee ensin ehkä nopeasti jotkut Meksikofibat, kenties, tai Etelä-Amerikka. Eli voitais olla jossain niinku täällä Meksikossa tai sitten jossain täällä. Mutta tääkin on niin iso paikka tää Etelä-Amerikka, että jos mä vaikka veikkaan Venezuelaan, ja oikea paikkaankin täällä jossain Etelä-Argentiinassa, niin saa varmaan 0 pistettä. Mennään vaikkapa tuonne päin. Nyt olisi taas tuttu tapaan tarjotuksena löytää jotain vinkkiä, vihjettä missä päin ollaan. Vaikka just jotain tekstiä kenties, kauppojen kylttiä, tieviitto, jotain tämmösiä lippuja, ihan mitä vaan, mistä voisi saada kiinni olinpaikan. Mutta tosiaan täällä on tämmösiä palmuja, niin sen takia vähän tonne niin kuin Etelä-Amerikkaan tai Meksikoon päin niin kuin veikkaisin. Mutta siis tämähän voi olla oikeasti ihan missä vaan, vaikka jossain Aasiassakin päin oikeasti. Mutta okei, täällä on jotain tekstiä. Ana Maria. Pana Deria. Jotenkin kuulostaa kyllä vähän Portugalilta tai joltain Espanjalta. Ana Maria kyllä kuulostaa joltain niin kuin nimeltä. Mutta niin kuin Maria, kuulostaa kyllä espanjalta, riippuu vähän miten se lausuu. Lisää palmuja, alright, alright, kyllä on tosi lämmin paikka kyseessä. Mutta täällä on niin kuin talot kuitenkin yllättävän hyvän näköisiä siis, koska valitettavasti aika useasti talot täällä Etelä-Amerikassa on aika karun näköisiä, mutta totta kai sielläkin on todella suuret niin kuin noi elintasoerot, eli on niin kuin tosi rikkaita ja todella köyhiä, mutta nämä on sitten vissi jotain keskiluokan kämppiä, että niin kuin näyttää ihan okolta. Mutta hei, jatketaan matkaa kuitenkin vielä tänne päin. Ja tosiaan edelleenkin oletan kovin, että me ollaan tuolla Etelä-Amerikassa jossain. Tässä nyt jotain. Provision y jotain re pälä pälä pälä. Huutista Gilletin mainokselle. Tuossa on joku tämmönen pieni kioski ilmeisesti. Mutta siitä ei sen enempää tietoa revitty irti. Hei hei hei, tuolla on joku pyöräilijä. Voisiko se kertoa meille, että missä me ollaan? Please pyöräilijä, kerro mulle, missä mä oon. Siis on vuosi 2018 ja jäbä kysyy, et missä mä oon. Käytän nyt hyvä ihminen vaikka Google Mapsia uusavutompelle. What? Ja muistakaa tekin sillä ruudun toisella puolella miettiä tässä mun kanssa, että tiedättekö vaikka tämän paikan paremmin mitä minä? Ootteko samaa mieltä mun kanssa vai ihan eri mieltä? Voitte miettiä tosiaan tässä samalla kun pelailen ja kikkailen eteenpäin. Nyt musta vaan tuntuu, että mennään kauemmaksi jostain keskustasta, me tultiin johonkin risteyksen tai mentiin sen ohitte itse asiassa. Jotain pyöri täältä löytyy. Oh my god. Mites mun silmät näkeekään? Uruguay. Siis tämmönen random pikkukyltti viittaa Uruguayhin. Eli Uruguay on tosiaan siis valtio täällä Etelä-Amerikassa. Täällä näin. Mutta tommosella pienellä kyltillä. Vähän niinku sama, jossa on loimalaiskyltti, niinku että Ruotsi. Norja. Tai sitten me ollaan jossain ihan rajan tuntumassa täällä. Olettaisin näin, jos tässä en kertoo tommonen kyltti. Mutta mikä on Varela? Siis mä en oikeesti tiedä, onko tässä mitään järkeä. Mä oon melkein kiertänyt tämän täältä kokonaan. Veikataan nyt vaikka sitten niin, minne täällä? Tohon? Miten? Onneksi mä näin tuon Uruguay-kyltin, mut silti heitti noin vähän. Niinku, mikä on todennäköisyys? Alright, mut hei, me mennään nyt toisen kohdan pari. Ja tässä näkyy meidän toinen kohta. Näyttää kyllä pelottavan paljon vähän niinku äskeiseltä paikalta. Löytyy palmuja, tän näköisiä taloja. Joo, tosiaan samat vivot kuin äsken, elikkä todennäköisesti me ollaan myös jossain täällä taas. Totta kai ei vielä voi sulkea pois vaikka jotain Aasiaa, koska siellä on yllättävän samannäköistä luontoa, mutta näiden talojen puolesta uskon kyllä, että ollaan taas tuolla Etelä-Amerikassa. Nyt pitäisi taas löytää jotain tekstiä, tieviittoja, mitä tahansa, mistä voisi saada kiinni meidän olinpaikan. Okei, tää on vissiin vähän jotain köyhempää seutua sittenkin. Paljon jengiä liikenteessä, mitä ihmettä? Kattokaa nyt, joka puolella väkeä. Alright, täällä on jotain tekstiä. Promokao, aa. Ja nyt ne, jotka on kattonut enemmän mun jaksoja, niin tietää, että
mitä yleensä tämä väkänen täällä meinaa täällä sen alla. Nimittäin Brasilia on ainut valtio Etelä-Amerikassa, käsittääkseni, jossa puhutaan portugalia. Kaikissa muissa puhutaan espanjaa. Ja portugalin kielessä sen alla on yleensä tämmönen väkänen. Eli oletaan nyt sitten siis, että me ollaan jossain päin Brasiliaa. Siis mä en voi olla huomaamatta tätä jäbää tässä, joka kantaa tuommoista sammakkoa, jolla on sydän. Huutista. Mutta se pitää muistaa, että Brasilia on ihan järkyttävän kokoinen valtio. Mutta yleensä ne paikat on ollut jossain täällä näin, koska täällä on aika paljon sitten niinku viidakkuun ja sademetsää Amazonin aluetta. You know. Täällä on näitä isoja kaupunkeja, Brasilia, Rio de Janeiro, São Paulo, vaikka mitä. Että jossain niinku täällä yleensä. Mutta siis tähän voi olla vaikka jossain pohjoisemmassakin, jossa vaikka täällä. Onhan täälläkin isoja paikkoja, Salvadori, mitä kaikkea löytyykään. Mutta nyt pitäisi löytää tosiaan tieviitta. Kun nyt mä oon lähes sata varma, että ollaan Brasiliassa, niin nyt pitäisi löytää se tieviitta, jos lukee, että Rio de Janeiro 30 kilsaa, niin sitten olisin niinku 5/5. Nyt on kyllä aika kovat fiilikset siihen, että me ollaan jonkun isomman kaupungin niin kuin jossain lähiössä, tai jossain niin kuin siellä lähettyvillä. Okei, mä veikkaan, että meidän on aika pikkuhiljaa alkaa veikata, koska mä en nyt oikeasti löydä täältä mitään kylttiä. Ja laitetaan itse asiassa tänne São Paulon ja Rio de Janeiro väliin jonnekin tuohon vaikka noin. Me oltiin vähän pohjoisemmassa, oltiin täällä Salvadorissa itse asiassa, jonka myös mainittiinkin tota yhdessä kohtaa. Itse asiassa ei oltukaan. Lähellä Salvadoria oltiin. Oltiin täällä Dias de Avila-nimisen paikan lähettyvillä, mutta kuitenkin aika lähellä Salvadoria, joka on täällä. Ja heitti aika paljon. Heitti 1318,2 kilsaa. Ja sain vaan vähän päälle 2000 pojoa. Eli nyt näyttää aika heikolta se, että yhteistulos olisi lopussa 20 000 pistettä. Tosiaan tässä on 5 kohtaa, nyt on 2 kohtaa menty. Ja mulla on tällä hetkellä pistetä aika vähän. Mutta nyt he mennään kolmannen kohdan pariin. Mä en ole varma, että näissä jotain painajaista. Voinko mä jossain horrostilassa, mutta onko mä oikeasti jossain kaupan sisällä? Olis voinut tulla joku helpompikin paikka kuin kauppa. Mutta nämä vaatteet kyllä näyttää aika paljon intialaisilta vaatteilta. Tulee Intia Fibas heti mieleen. Kattokaa se nyt, ei stukki Intia fiilis heti. Mulle ainakin tulee, että oltais jossain tosiaan sitten täällä päin. Restroom, 3. kerros. Puhutaan englantia. Mutta se pitää muistaa, että Intiassa, vaikka siellä puhutaan varmaan 100 erilaista intian kieltä ja murretta ja mitä onkaan, niin Intiassa puhutaan myös paljon englantia. Oh my god! Kyllä! Ja uskoisin, että Intiassa on ton näköistä kieltä. Nepalissa on ton näköistä, mitä tuossa näkyy tuossa Nepalin päällä, ton normaalin kirjoituksen päällä, ton näköistä. Mutta kun mä oon täällä Intiassa, niin mä en näe ollenkaan niin kuin ton näköistä kirjoitusta. Tää on nyt todella hämmentävä, kun tää voi olla myös Thaimaa, koska kattokaa, Myanmarissa on ton näköistä. Se on aika lähellä sitä. Ja sitten taas Thaimaassa on ton näköistä kieltä. Ja sitten Kambodža, sitä ei saa unohtaa myöskään, Vietnamia ja Laosia. Elikkä mä en nyt oo kuitenkaan, itseasiassa Laosi on aika lähellä muuten tota. Kattokaa. Eiks ookin? Mutta tää on nyt paha, koska mulla oli alussa heti kuvat Intia fibat. Jos mä nyt tän vaihdan vaikka Laosiin ja oikein vastaus onkin Intia, niin niin mä en anna itselleni ikinä anteeksi. Mut hei, mä otan riskin, mä veikkaan Laosiin. Tää on ihan täys riski. Todennäköisesti tää on oikeesti Intiassa ja mä kadun hetken päästä ihan hirveästi, mutta mun on pakko tehdä tää, koska tää kieli on ton näköistä. Mä laitan itse asiassa tohon. Me ollaan Vientianessa, pääkaupungissa. Mitäs mä sanon tossa muutama sekunti sitten? Todennäköisesti tää on oikeesti Intiassa ja mä kadun hetken päästä ihan hirveästi, mutta mun on pakko tehdä tää, koska tää kieli on ton näköistä. Oikea paikka oli täällä Intiassa, yllätys, mitä alun perin epäilinkin, ja heitti vähän alle 2400 kilsaa, ja sain säällittävät 1010 pistettä. Eli nyt voidaan heittää oikeasti suoraan hyvästi tälle 20 000 pisteelle, oikeasti niin kuin hyvästi. Nyt tavoitteena on saada vaikka 15 000 pistettä, siihenkään tuskin enää pääsee, koska tää kohta heitti niin paljon, mutta hei, pelataan tää eka pari kuitenkin loppu. Mennään heille nyt sen neljännen kohdan pari. No niin, tän taas me ollaan pihalla, oh my god! Vieläkin vähän niinku sapettaa toi äskenen. Sapettaa. Kuka käyttää sanaa sapettaa vuonna 2018? Anyway, tässä on tosiaan neljäs kohta. Ollaan keskellä, ei mitään. Täällä on jotain koivupuita, mäntyi löytyy, auto löytyy, asfaltti löytyy. Tästä nyt vähän paha sanoa suoralta kädellä yhtään mitään, kun tässä nyt pyörii ympäriinsä, koska täällä nyt ei ole mitään, mistä voisi saada kiinni, koska tämän näköinen paikka voi olla siis oikeasti melkein missä päin vaan maailmaa oikeasti. Okei, hei, täällä on jotain tämmöistä kiviaita, löytyy sattumalta, kun menin taaksepäin. Okei, nyt on hämmentävä, koska yleensä punaiset puutalot viittaisi jonnekin niin kuin Pohjoismaihin, vaikka just jonnekin Suomeen, Ruotsiin, Norjaan,
yleensä näin. Mutta täällä on keltainen. Ja tää kyllä näyttää aika tämmöiseltä niinku pohjoismaalaiselta, eli niinku tämmöiseltä tutulta vanhalta puutalolta, mitä näkee vaikka jossain maaseudulla päin ehkä enemmän. Ei välttämättä kaupungeissa. No niin, kyllä. Grovavals. Muttagning. Okei, tää siis kuulostaa kyllä Ruotsilta. Kyllä mä alan nyt kuitenkin kallista tuonne Ruotsin puoleen. Että oltais Ruotsissa. Lisää kylttejä, Hamra. Mä veikkaan, että nyt voitais vaan arvata, koska tommosia paikkoja mä en tuu löytää Ruotsista. Että jossain täällä ne on. Mut ehkä fiksunta laittaa kuitenkin keskelle päästä varmaan aika helpolla. Vaikka tohon. No joo, oltiin Ruotsissa, mutta oltiin, onko tää Gotlanti vai mikä tää on? Kyllä, me oltiin Gotlannissa, siis saarella. Mikä todennäköisyys oikeesti, come on. Siis tämä on ihan penkin alle tämä aikapeli. Heitti päälle 720 kilsaa ja sain vaan vähän päälle 3000 pojoa. Mennään nyt sen viidennen kohdan parin tässä ekassa pelissä. Okei, tässä on meidän viides kohta ja se näyttää täältä. Se näyttää yhdeltä isolta pikseliltä oikeesti. Tää kuvan laatu on siis jotain niin kuin 2006. Oikeesti. Joku VGA-tason webbikamera oikeesti saisi tämmöstä kuvan jälkeen oikeesti aikaa. Niinku, mä en tiedä mitä tässä on tapahtunut. Niinku, what is this? Mut siis mä oon sen verran paljon tätä peliä pelannut, että niinku yleensä jos kuva on epätarkka, niin mä oon jossain päin Yhdysvaltoja. Mutta niinku loppupeleissä se ei hirveesti mua auta, koska tääkin on niin iso paikka. Jos mä veikkaan vaikka tänne Washingtonin osavaltioon, tänne näin, ja oikea paikka onkin siis jossain täällä maiden osavaltiossa, niin 0 points, 0 pistettä. Mut mennään nyt eteenpäin kuitenkin. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Okei, aika karun näköistä seutuu. Siis mä oon oikeesti aika done tämän viidennen kohdan suhteen, koska no, mitä tästä nyt voi sanoa? Kattokaa nyt itse ja päätelkää. Pelkkää peltoa ja kuollutta pikseliä. Mikä olisikaan parempi aamiainen? What? Okei, nyt tullaankin risteykseen. Yllätys, jos ei ole tieviittoja. Itse asiassa on! Oh my god, kattokaa, täällä on tieviittoa, josta se on hyvin selvää. Mä veikkaan, että nyt voitais vaan arvata ja päätä, että eikö peli oikeesti, niin päästään sitten niiden hardcore-pelien pariin. Ja laitetaan nyt vaikka tänne jonnekin Kansasiin, tänne aika keskelle. Tohon noin, tai sitten Nebraskaan, Coloradoon, Wyomingiin. No aika tohon Kansasiin oikeesti. Arvataan nyt vaan. Ja tämmösen kohden mä arvaan sitten näin lähelle. Mut joo, tää heitti vähän alle 560 kilsaa. Ja sain 3440 pistettä. Nyt mennään katsomaan meidän erittäin säälittävä yhteistulos. Oh my god. Säälittävät 14496 pistettä. Mut joo, täällä tosiaan näkee, mitkä meni kuinka paljon pieleen. Mut siis tää mun ehkä harmittaa eniten. Tää Intia täällä. Koska mä ensin mietin Intia sillä, mut mulla on tietenkin sen lausi. Ja sitten täällä erittäin huono kuvanlaatu. Ja sitten täällä Brasilia nyt on vaan iso paikka, niin vähän oli hankaluuksia. Sitten no tää meni yllättävän hyvin, tää Uruguay täällä näin. Ja sitten tää Ruotsi, kun paikka olikin Gotlandissa oikeesti. No joo, mutta ei voi mitään. Mutta hei, nyt mennään toisen pelin pariin, eli tämän hardcore-mapin pariin. Eli siis se pelataan tässä samassa kartassa, jossa on koko maapallo käytössä, mutta pelataan niin, että mä en saa liikkua ollenkaan. Totta kai mä saan siis niin kuin zoomata paikallaan eteenpäin ja niin kuin kääntyä ympäriinsä, mutta siis en saa klikkailla eteenpäin. Ja hei, nyt, let's go. Okei, tässä on meidän ensimmäinen paikka. Tosiaan paikallaan saa pyöriä ympäri näin ja saa myös zoomata. Mutta en saa niinku liikkua eteenpäin täällä siis klikkaamalla. Aika värikkäitä taloja näkyy ainakin heti ensimmäisenä. Keltaista, punaista, sinistäkin löytyy vähän joka väriä. Okei, punertavia kattoja. Yleensä punaiset katot viittaa tuonne jonnekin Välimeren maihin tai sitten Etelä-Amerikkaan. Tuossa on vähän tuonne vanhempi auto. Tämä on oikeasti tosi vaikeaa, kun ei saa liikkua yhtään. Tämä on erittäin vaikeaa. Mutta jos lukee pare. Eli se on niinku stop. Mitä kieltä on pare? Jos se on espanjaa, niin me ollaan todennäköisesti jossain täällä taas. Mutta kun mä en tiedä, onko se espanja, voi olla vaikka italiaakin, tai voi ihan hyvin olla vaikka Italiassa oikeasti Euroopassa. Laitetaan vaikka, tekee kyllä todella paha laittaa tänne, kun ei mitään hajua. Laitetaan vaikka Kolumbiaan tohon. Alright, me oltiin Brasiliassa, eli se oli portugalin kielinen alue. Alright. Okei, tää heitti 3706.5 kilsaa. Ja se 417 pistettä. Niin ja hei, se on ollut sanoa, että tosiaan niin mun pistetavoite tähän hardcore pelimuotoon on 10 000 pistettä. Ja meidän toinen kohde näyttää tältä. Täällä on jotain asuntovaunuja, pieniä mökkejä. Aivan jäätävä vuori. Onks noi pilvet tässä vai mitä nää on? Ne on pilviä. Alright, mulla on aika korkealla siis. Joo. Mutta mulle tulee tästä kyllä heti jotkut tämmöset Norja-fibat, Norja-fiilis. Ja nyt en osaa sanoa, että onko Norjassa oikeasti keltainen keskiviiva tiellä. Koska en ole Norjassa käynyt, en tiedä yhtään. Kyllä, mä laitan Norjaan tämän.
Niin ehkä fiksunta on laittaa tuonne keskelle. Katsotaan. Tuo. Nimittäin heitti 460 kilsaa, 458.6 ja sain 3677 pistettä. Eli tää nyt meni paljon paremmin mitä toi eka kohta. Nyt mennään hei kolmannen kohdan pari. Okei, tässä on meidän kolmas kohta. Tarim Fuori Lul. Tuossa lukee oikeasti Lul. Joo, nyt onkin aika paha. Mut hei, täällä on näitä tämmösiä moskeijan minareetti pylväitä, vai mitä mahtaa olla nimeltään oikeasti, mut siis nämä täällä. Todennäköisesti jossain Lähi-idässä päin tai sitten Turkissa. Tai niinku, onhan Turkki nyt periaatteessa Lähi-itää ja Eurooppaa, mut no joo, you know. Eiku siellä on itseasiassa Turkin lippu! Oh my god. Ehkä mä laitan Ankaranta vaan. Elikkä tonne pääkaupunkiin, niin päästään varmaan ihan sellainen OK-pisteisiin. Okei, ei oltukaan Ankarassa, vaan oltiin aika lähellä itseasiassa Kreikan rajalla täällä näin, lähellä Istanbulia. Joo, ja heitti alle 500 kilsa, 485.4, ja sain 3611 pistettä. Nyt tähän alkoi oikeasti menee aika hyvin. Mennään hei eteenpäin. Ja tässä näkyy meidän neljäs kohta, ja kuvan laatu on niin kuin jälleen kerran erittäin silmiä hivelevä, sanotaanko vaikka näin, kuten huomaatte, pikseleitä on. Vuoria ihan hirveästi. Ja siellä on lava-auto. Me ollaan todennäköisesti jossain Yhdysvalloissa tai sitten Kanadassa. Mä tiedän kyllä, että Yhdysvalloissa on ne kalliovuoret täällä näin. Mutta mä en kuitenkaan usko, että nämä on nyt kalliovuoria. Laitetaan vaikka tännekin rajalle. Tuonne vaikka noin. Joo, eli me oltiin täällä näin. Ja heitti alle 1000 kilsaa 950. Ja sain 2645 pistettä. Ja hei, nyt mennään tän ensimmäisen hardcore-pelin viidennen kohdan. Okei, tässä on tosiaan tän ensimmäisen HC-pelin viimeinen kohta. Ja nyt iskikin aika pahan kyllä tähän meikäläiselle. Okei, täällä on jotain punertavia taloja, mutta en nyt kyllä välttämättä suoraan mennäkään Pohjoismaihin tätä lykkäisi, koska tää luonto on nyt tän näköistä. Tää nyt voi olla oikeesti missä vaan. Tää voi olla vaikka Itä-Amerikassa, jossain täällä Pohjois-Amerikassa, Euroopassa, peräti jossain täällä keskellä Venäjää. Jotenkin tulee ehkä joku pieni Keski-Eurooppa-fiba tästä. Näissä maissa täällä Sloveniaan. Kyllä, tohon. No, nyt voidaan todeta, että se ei ollut Slovenia. Vaan me oltiin Chilessä. Täällä erittäin etelässä. Heitti yli 13 000 kilometriä ja sain 0 pistettä. Mutta hei, nyt mennään katsomaan tämän ekan HC-pelin yhteistulos. Alright, päästi hei tavoitteeseen, nimittäin mun yhteistulos oli 10 351. Ja tosiaan mun tavoitepistemäärähän olisi 10 000 ja täällähän se meni rikki. Elikkä tyytyväisiä voidaan olla. Mutta hei, nyt mennään tän toisen HC-pelin pariin ja tavoitteena on saada 15 000 pistettä. Let's go! Okei, tässä on tosiaan Hardcore 2-pelin ensimmäinen kohta. Ja tää näyttää kyllä pelottamaan paljon Suomelta tai joltain niinku Pohjoismaalta. Elikkä jossain siis täällä voitais olla. Kyllä tää nyt näyttää erittäin paljon muuten Suomelta. Jossain aika syrjässä me ollaan, varmaan aika pohjoisessa. Jonnekin Kuusamon tienoille ehkä. Vaikkapa tohon. Okei, me oltiin siellä Ruotsissa. Se oli se mun toinen vaihtoehto. Joo, heitti 414.3 kilsaa ja sain 3788 pojoa. Elikkä ihan sillä niin kuin itse asiassa aika hyvä alku mun mielestä. Tästä on hyvä mennä seuraavan kohdan pari. Ja meidän toinen kohta näyttää erittäin surulliselta, nimittäin täällä ei ole mitään, mistä voisi päätellä, että missä me ollaan. Ilmeisesti täällä on kuitenkin oikean puolen liikenne, koska merkki on tuolla puolella. Kun täältä tulee autot näin, niin se on tuossa samalla lailla kuin mitä meillä olisi Suomessa. Mutta joo, muuten tää on kyllä aika karun näköinen paikka, mutta jotenkin tulee kyllä ehkä joku Itä-Amerikka kuitenkin mieleen. Ehkä mä veikkaan tänne. Voi olla, että mä oon ihan väärässäkin, mutta mulla ei ole todellakaan mitään hajua, missä me ollaan. Niin kuin ihan oikeasti ei mitään hajua. Ei kerta kaikki ihan mitään. Tohon. Oh my god. No sen tämmönen niin kuin lähes oikein, jos niin voi sanoa, vaikka heitti kuitenkin ihan jäätävän määrän. Nimittäin heitti 3186.3 kilsaa ja sain vaan 591 pistettä. Mennään kolmannen kohdan pari. Alright, tässä on meidän kolmas kohta. Me ollaan jonkun järven tai meren rannalla, ilmeisesti meren. Tulee heti mieleen joku Islanti. Mut sitten on autossa keltainen rekkari. Eiks Briteissä oo keltainen rekkari autoissa, ainakin suurimmassa osassa? Tai sitten me ollaan vaan jossain niinku ihan muualla. Oikeesti mulla ei mitään hajua. Islanti, ehkä Norja, Brittein saaret tulee ekana tästä mieleen. Ehkä mä laitan ainakin vähän pohjoisempaan tänne Britteen saarille, jonnekin tänne. Tonne itseasiassa, tonne. Oh my god! I'm genius! Heitti kuitenkin jonkin verta, mutta siis niinku oikeesti.
Skotlannissa. Mä oon itse asiassa aika niinku yllättynyt, että niinku olin sillä lailla oikeassa. Joo, heitti 272,6 kilsaa ja sai 4166 pistettä. Nyt mennään eteenpäin. Ja tältä näyttää meidän neljäs kohta. Paljon on kyllä jotain kuusta ja mäntyy täällä. Herran jumala, mitä vuoria. Lava-auto. Ja täällä on lippu. Täällä on lippu. Kyllä, Yhdysvallat. Me ollaan todennäköisesti jossain täällä näin. Ehkä vähän jossain pohjoisemmassa. Ehkä kenties niinku Washingtonin osavaltio, Oregon, Idaho, Montana. Jossain täällä näin, uskoisin näin. Elikkä helpommalla päästään, kun laitetaan tohon keskelle. Tuohon noin. Siis totta kai mä unohdin Alaskan. Joo, elikkä oikea paikka oli täällä Alaskassa. Täällä näin. Ja heitti melkein 2700 kilsaa. Ja sain säällittävät 819 pistettä. Mut hei, nyt mennään viidennen ja viimeisen kohdan pari. Ja tämä tässä on tosiaan koko videon viimeinen kohta. Elikkä ihan vipa viimeinen. Tää on joku aika lämmin paikka ihan selvästi. Tämmösiä puita löytyy. Ja palmuja löytyy. Ehkä ensimmäinen fiilis mulla on tästä ylläri. Etelä-Amerikka. Mutta sitten taas, että mikä valtio täältä. Loka Dora. Onks tuo Brasilian lippu? Ei oo Brasilian lippu, mutta se on joku logo, mutta se on vähän niinku Brassien lipun muotoinen. Mutta toisaalta tässä ei ole kyllä C-ssä väkästä, koska Brassessa puhuttiin sitä Portugalia ja Portugalin kielessä on usein C-ssä se väkänen. Ehkä mä laitan tuohon Boliviaan, että jos kuitenkin oikea vastaus on Brasilia, niin se on tässä niinku, no, naapurivaltiossa. Mutta veikataan Boliviaa nyt. Oh my god. Se oli kuitenkin Brasilia. Niinku, miksi ei C-ssä ollut väkästä? Miksi? Ja heitti 2724,4 kilsaa ja sain vain 805 pistettä. Nyt mennään kattoon, hei, yhteistulos. Ja yhteistulos oli taas nipin napin päälle 10 000. Ei päästy sinne 15 000 kuitenkaan, mutta 10 tonni meni rikki, eli ihan voidaan olla siis tyytyväisiä. Mut joo, hei, tää video oli tässä. Paina hei videolle tykkästä, jos pidit, arvostaisin suuresti. Ja hei, tilaa mun kanava. Me nähdään ensi videon merkeissä, jos kuule, hei, morjens.